Päivää! Mä kuvaan nyt vähän näin, koska musta tuntuu, että tuolla näkyy ihmisiä taustalla. Nyt ollaan lähdössä Madridiin. Jee! Purri. En mä muista. Täällä nyt googletellaan vähän reittejä ja muita. No nyt sä vissiin katot huomenna reittiä Areenalle. Stray Kids, yes! Tästä tuli hyvin just tää kuva tähän näin. Täydellisesti. Kyllä. Tässä videossa me lähdetään mun ystävän kanssa seikkailuille Madridiin ja Pariisiin katsomaan bändiä nimeltä Stray Kids. Reissi on alkanut ihan suunnitellusti, koska meidän lento Suomesta viivästyi noin 1,5 tuntia ukkosmyrskyn takia. Kiitos vain Suomen sää. Mutta se ei pysäyttänyt meitä ja nyt pääset mukaan meidän matkalle, joten ota hyvä asento ja hypätään reissuun. Täällä näin oikein viihtyisillä Madridin kaduilla. No niin, olemme saapuneet avainten noutopaikalle meidän Airbnb-kämppään. Ja no nyt siis saatiin jo avaimet ja lähdettiin tässä suunnistamaan asunnolle, jonne menee kävellä semmonen 7 minuuttia tästä pikkukioskista, mihin meidän avaimet oli tuotu, kun otettiin tämä Key Collection Point. Mä tuun portailla sun perässä. Täällä on tämmönen tila ja hissi taustalla. Ihan muuttoa tässä hississä. Se olisi unelmassa. Se työnnettyy siellä laudalla. Mut pääsee se sieltä pois. Se on mulle avain sitten. No joo. Ootas. Meneekö tää edes niinku? Ei tää varmaan mee. Ei kai mun... Okei. Meneekö nää molemmat laukut ois silleen näin päin? Näin päin. Oikea ovi sitten. Mun mielestä se on heti hissiltä tähän. Toivotaan. Ai niin, tää ei ole tässä asunnon ovi vielä. Ai niin joo. Totta. Ai ei se nyt tästä pustreenista. Pitäis meidän kattoo tippivideo? Pitääkö kattoo tippivideo? No niin, uusi yritys. No niin. Nyt ollaan asunnon ovella. Toivottavasti. Kesti hetki, nyt toi ovi auki, toi äskeinen ovi. Niin. Tätä kohtaa me katsoin tippivideosta. Ei, onko sä nyt yhtä hankala kuin tuo edellinen ovi? Oliko tää se vika, minkä se itekin ruglasi tässä ovessa? Oli! Voi helle. Noin. 100 kerta kun aloitetaan. Saatiin auki tippivideon avulla. Onneksi oli tämmönen tippivideo. Airbnb-tyyppi on laittanut meille semmoisen linkkivideon, missä hän kulkee tänne asuntoon ja avaa jokaisen oven, niin piti katsoa mihin suuntaan avainta käännetään. Ja... No niin, mutta katsotaanko nyt ihan first impressions? Toinen vessa siis on tämä. Joo. Sitten meillä on tämmönen upea punainen keittiö. Tuo on muuten näitä pyykinpesukone, mistä puhuttiin, että voisi ehkä pestä pyykkiä. Ihana. Miksi? Voitko sä ottaa nyt tonne? En, kun on tässä. Aha. Onks meillä kuitenkin ekstra avaimit? Täällä otetaan eka makkari. Kävelään kengät jalassa kaikkialle. Joo. Tämä on pienemmän näköinen tää sänky. Se näytti paljon isommalta siinä. Onks tää se, missä oli se isompi sänky? Joo. Oven väliin. Tää on varmaan muuten tosi hyvää matskua taas vaihteeksi. Minä kuvailen. Tää oli tää, mikä mä ajattelin, että mä olisin vielä ottaa tän luonkin. Ai niin, sä haluat, kun täällä on tällainen private piece. Meillä on kyllä molemmille omat, vaikka se ei ole samassa huoneessa. Ihana tää tapetti. Kerta kaikki. Näyttää vähän siltä, että mut ois asennettu se. Onkohan täällä on muuten vittu liruviltit. Yes! Liruviltti! Liruviltti! Sä saat kyllä tän huoneen mun puolella.
sohvalle, tuo toisessa on se ilmastointilaite. Sulla on vaan tollanen paska. Mut mitä vessaa ei katsottu vielä? Ai joo. Noniin. Täällä on sit vielä pienempi veski tää toinen. Joo. Täytyy vielä tehdä lutikkatarkastukset. Se pitää seuraavaksi heti tehdä. Noniin. Alas! Helvetti! Nyt se on märky. Joo, itse on kuuma! Tää on just se, mitä pitää tehdä heti ensimmäisen, kun tulee tänne. Saatiin tilattua mäkkäriä tänne. Oli alun perin suunnitelmasta, että lähdetään syömään johonkin, mutta tämähän oli fiksu valinta tilata suoraan tänne. Nyt mulla oli jotain liimaa tähän mun sormeen, perkele. Joo, nyt mäkkäri sakkaa. Hyvää huomenta. Täällä ollaan herätty. Mikä päivä? Tiistai-päivään. Ja olemme matkalla Lidliin aamiaisostoksille. Hyi. Ensin ostaa jonkun läjän päälle. Mennäänkö me suoraan vielä tästä? Nämä kadut ei nyt ole ihan meidän Airbnb-kämpän viereisiä, mutta suhteellisen viihtyisen näköistä aluetta tämä. Illalla oli aika paljon porukkaa täällä liikenteessä, kun tuossa oli vissiin noita baareja ja pubeja ja mitä liian. No niin, jouduttiin ottamaan kärry, koska täällä ei ole ollenkaan korea. Eli aamiaisostokset tehdään Lidlissä. Niinkin budjettimatkalla ollaan. Aides. Oh my god. Noniin. En mä kuvannut. Siis eikö se oikeesti kuvannut äsken? Nytkö rullaa? Nyt ainakin rullaa, mä en tiedä, että onko siellä. Täällä oli ostoksia, hei. Löytyy vettä, jogurttia, margariinia, leipää ja niin yhtä hedelmää otettiin, nektariini. Mulla on vähän huonoin syömään hedelmiä ja muita tommosia terveellisyyksiä, niin yritetään esittää terveellisiä ihmisiä. Kyllä. Nyt etsitään vielä ainakin ei vessanpesuaine, kun pyykinpesuainetta. Muistin, että voisi olla täällä päin. No. Näyttääkö perus? Ei näyttää. Hajutesti. Antas. Ihan haisee ihan siltä omalta, mitä sä käytät. Tää oli ihan hyvä tuoksena. Otetaanko suoraan tämä? Otetaan. Nonni, nyt ollaan lähdössä pienelle shoppailuhetkelle ennen kuin ruvetaan valmistautumaan illan keikkaan. Tää haisee vähän huussi muuten. Ainakin Minisoon, Primarkiin ja sitten katsomaan metrolippuja, miten niitä ostetaan ja miten niitä käytetään. Semmoista settiä. Siis täällä on 2-kerroksinen Miniso. Apua hei, joku nyt lähettäkää mulle miljoonia euroja rahaa. Herregud. No niin, nyt saavuttiin Primarkiin ja täällä on ihan silleen kevyesti muutama kerros. Tässä menee hetki, kun tän käy läpi ja voin vaan kuvitella, kuinka paljon lössiä täällä on. Apua. No niin, nyt tulee Ost-Est-video. Toivottavasti toi, siis täällä välkkyy, värisee nämä valot, niin toi vähän ehkä värisee toi mun kattovalo. Tämmöistä ihanaa materiaalia Primarkista. Nyt oli semmonen 2 sekunnin kierros, käytiin vain ja ainoastaan pyjama-osastolla. Se oli aivan helvetin iso, kuten ehkä näitte siitä videopätkästä. Niin tämmöiset pyjamapöksyt, missä on Hello Kitty-kuvia. Nämä on aika pitkät valitettavasti, kun mä oon itse vain 158 senttimetriä lyhyt, niin nämä varmasti laahaa maata, mutta ei voi mitään. Ja sitten, koska haluan myös tämmöisiä pyjamapaitoja, niin tää nyt on ehkä vähän riskiostos, mutta katsotaan. Tämmönen aika pikkutoppi. Kyllä tätä nyt kotona pystyy käyttämään, mun vähän aistaa, kun tää on niin lyhyt, että sitten tää on aika crop toppimainen. Mutta hyvä puoli tässä oli se, että näitä saamarin naruja pystyy säätämään, niin sitten otetaan vähän parempi, koska mulla monesti nämä on aivan liian pitkiä. Minison ensimmäisen kierroksen ostokset. Täällä on myös Sofian ostokset myös samassa, mutta minä ostin tämän tämmösen Hello Kitty jutskan. Tämä oli todella söpö. Ostin itselleni juomapullon. Tän mä itse asiassa nähnyt muutamankin kerran jo Minisossa, kun ollaan käyty.
Tämä on metallinen termapullo. Extempore ostin uuden laturipiuhan, koska tälle oli oikeasti tarvetta, jonka voisin ottaa nyt tuonne keikalle mukaan, kun tää on lyhyempi, vaan 1 metri. Shower cap, mikä tää on suihkuhattuja. Mä en tiedä mitään hienoa teemaa, mutta mä toivon, että tämä kumilanka, mikä menee tässä niin kuin pään ympärille, niin että se ei olisi kauhean löysä, koska mulla on aika pieni pää, niin sen pitää olla aika semmonen tiivis, niin se pysyy päässä sitten suihkussa. Sitten vielä extempore ostin tämmöiset ripset, koska nämä näytti yllättävän hyviltä. Tässä oli ohut se nauha, mikä menee vasten silmiä tonne, noin se liimakohta. Ja sitten tää oli semmoista niin kuin aika hyvännäköiset oli omaan silmään, niin ostin ja maksoi vaan 3 euroa. Niin loistavaa. Matkaputilo. Ja tää on siis pumppupullo. Tuntuu siis tosi laadukkaalta, eikä semmoiselta ihan pilipali, että menisi heti rikki toi pumppu sydeemi. Nyt aloitetaan keikkavalmistautuminen. What are you doing? Keikkavalmistautuminen eli suihkuun. Ja sitten ehkä meikkiä ja muuta. Ja jipii! Nonni, tähän tulee nyt meidän meikkauspaikka. Siis täällä on aivan paska. Täällä on 1 000 000 valoa, mutta kaikki niistä on ihan paskoja valoja. Ja nuo kattovalot värisee, jos niitä laittaa liian kirkkaalle. Niin piti vähän säätää. Kannettiin tuolta Sofian makuuhuoneesta tämmönen helkkarin iso lamppu tohon, joka on ihan sairaan himmeä. Ja sitten mun huoneessa tämmönen pöytälamppu, joka on just ylettää tohon pöydälle. Mikä siinä on, kun ei olla vittu käytetty täällä vittu jatkoroikkia? Jos sulla on vähän pistorasioita, niin ostat jatkoroikan. Perhana sentään. Hei podei! Täällä ollaan valmistauduttu. Meikki on varmaan jo aivan kriissautunut, mutta täällä ollaan valmiina. Keikalle odotellaan täällä. Metrostationi on aivan täynnä. Tää on se metro, mikä menee sinne meidän areenalle. Ja meillä oli aikamoinen pikainen valmistautuminen hotellilla, ettei edes ehtinyt filmaamaan mitään. Että on liian intensiivistä menoa. Täällä me leikitään, että me ollaan menossa Maniac-tourille, kun sinne ei olla päästy, kun ei ole tullut Eurooppaan silloin. Molemmillaan täällä koristuksia vaikka kuinka paljon. Upeata laadukasta kuvamateriaalia. Me ollaan nyt täällä, me mentiin johonkin merch-jonoon, mikä tässä on, katsotaan, onko siellä mitään jäljellä. Se on se jono siis tuolla noin, päättyy sitten jossakin tuolla. Siellä kuuluu onks toi nyt lämpäriä sitten? Ei kuulu soundcheck. Soundcheck, sorry, soundcheck! Siis me jonotettiin ekana tuolla etupihalla joku yli tunti tuolla auringonpahteessa. Ihan vitsin tyhminen, kun ei tajuttu, että täällä tasanteella oli myös tämmönen merch-piste, missä ei ole vitsi jonoa melkein yhtään. Mutta kaikki merchit on nyt ostettu, mitä halusin ostaa. Yes! Ja Sofia on tuolla vielä tiskillä nyt ostamassa, niin eiköhän sekin löydä sieltä sopivat. Täällä ollaan! Ihan saatanasti ihmisiä oikeesti. Not even kidding. Hyvä luoja. Tässä vielä normi kameran näkymällä. No niin, keikka ohi. Yes. Jos me nyt selvitään kotiin metroilla, elossa, pyörtymättä, niin se on ihme. Se on niinku taivaan ja Jumalan ihme. For real.
Siis täältä lähtee koko stadioninen ihmisiä, kaikki muutkin metrolle. Ja katsottiin just, että Bolt maksaa semmosen 100-150 euroa. Normaalisti maksaisi ehkä 20. Että voi helvetti. Ota mä kokeilen. Katso se vitun video. Tiedä mitä on. Mun pitää ehkä kohta istautua tähän portaille hetkeksi. On täältä tuntia. Miksi sä jumalauta avaudu nyt? Sitten mä otan pois. Tadaa, ei avaudu. Avain pois. Siis mitä helvettiä ihan oikeesti? Tästä ei tule yhtään mitään tästä hommasta. Mitä sä edes teit eri tavalla? En mä tiedä. Onks tää nyt taas sulkea? Mun suunnilta nyt mä en enää ite päästä varmaan. Niin kuin me mennään hakemaan niitä ruokia vielä illalla. Koska nyt on ilta. Vittu tää lähettää pois. Sitten vielä yksi ovi. Tää oli se, minkä tekniikan mä oon kyllä tehty oppinut. No toinen on aivan niin. Tadaa! Noniin. Luen kiitos. Olkaa mikä viilaus! Jesus Lord! Tää on täydellistä. Siis, kuvitelkaa se, kun te olette seissyt 3 tuntia auringon paahteessa. Sitten, mitä sitten tapahtui? Menitte keikalle. Seisot toiset 3 tuntia siellä. Seisot toiset 3 tuntia siellä, koska ihmiset väkisin seisoo. Vittu, siis ostat istumapaikkalipuina, kaikki seisoo koko keikan läpi siellä paahteessa. Siis ei ollut auringonpaine, mutta siellä oli plus 30. Ja ihmismassassa, niin siellä on aika helkkarin kuuma. Ja sitten te lähdette kotiin. Kauankohan meidän matka kesti? 1,5 tuntia. Mut joo, tunnin verran. Ihan loppuu puolella 12 ja kellohan nyt melkein 1, eikö se ole? Oh. Niin tunnin verran vietätte aikaa metrossa, eli semmoisen 15 pysäkin verran, silleen, että se metro on aivan sillit purkit täynnä. Ja siis sulla ei ole senttiäkään tilaa liikkua. Ja siellä on ilmastointia. Ei ilmastointia. Ja pyhällä hengellä selviää. Lopputulos on tämä. Hyvää huomenta. Tästä nyt tulee merchin ostosesittely. Tässä on teepaita takaa. Mä valitsin nyt tämän harmaan, koska mä vähän googlettelin ja selvittelin, niin se kaikesta hienoin paita, eli se musta, jos on sinisellä tekstit, niin se paita on todella huonon mallinen. Niin tää oli niinku yllättävän hyvän näköinen paita. Harmaa on sen takia huono, koska se ei sovi yhtään mun kasvojen väriin. Mä näytän todella kalpealta ja kuolevaiselta tämmöisen paidan kanssa, mutta se on nyt tämä. Joo, nyt mä testaan näitä päälle. Sitten ostin myös tämän kollari, se sweatpants, whatever, setti. Stray Kids lukee varmaan tossa ja mitähän tossa Dominate lukee varmaan toisessa lahkeessa. Nämä on varmaan aivan helvetin pitkät. Ja siis ihan koosta ei ollut mitään hajua, mikä olisi hyvä. Niin se on sokkona ostettava. Ja samaan settiin sitten tämä Samperin College-paita, vai miksi tätä sanotaan, en tiedä mikä oikea termi tämmöiselle paksulla paidalla, missä ei ole niinku huppua. Näytänpäs tästä videolla, niin teepaita mä jaksan laittaa uudestaan päälle, mutta siis on yllättävän hyvä sokko-ostos. Vähän pitkät hihat ja näin, mutta se nyt ei yllätä yhtään. Tässä on pöksyt, ihan vitun hieno kuvanlaatu. Nämäkin on yllättävän hyvän kokoiset, paitsi että nämä on aivan saamarin pitkät. Mä nyt käärin noita lahkeita äsken vähän katsoakseni, että miltä se näyttäisi, jos ne ei olisi niin helvetin pitkät. Mut joo, tämmösethän on sitten niinku aivan, menee sellainen 10 senttiä tonne jalan alle melkein. Ai niin, siis ihan random juttu. Me oltiin siellä metrossa takas kotiin, niin joku fani tuli tarjoamaan meille freebies. Ja me saatiin tämmöset korvakorut. Sofia sai samanlaiset. Mä olisin halunnut Jumpinin, koska se on mun lemppari, mutta ei niitä ollut enää. Ja ei ollut myöskään fiiliksiä, kenen semmonen pehmolelu mulla roikkuu mun käsilaukussa. Niin, mutta sain nyt tämän sitten. Onhan se parempi kuin ei mitään.
Hyi vittu, mä koskin noihin pusseihin. Mä en oo koskenut enää ikinä olla niin paskaset kuin voi ikinä olla. Nyt saavutaan, mikäs tää oli, keskuspuistolle. Tää on nyt meidän ensimmäinen nähtävyys. Varmaan viimeinen myöskin, koska me priorisoidaan aikamme shoppailuun. Ja meillä on enää tämä kokonainen päivä jäljellä. Huomenna me lähdetään jo Pariisiin. Me tultiin nyt tämmösen feikkimahamuseo... Mikä mä sanoin? Feikkimahamuseo. Feikkivahamuseo. Vitsi vaikea sanoa. Sanoppa. Vahamuseo. Sano feikkivahamuseo. Feikkivahamuseo. Juu. Tää oli... Mikäs tän nimi oli? Miksi mä oon 100 kertaa kirjoittanut sen ja mä en muista sitä vieläkään. Museo de Cera tai joku tämmönen. Tää on aivan extremely scary. Näitä on niin paljon täällä. Me tultiin tänne toiseen osioon ja oikeesti apua. Tää on se horror experience. Täällä on lopussa vielä joku horror experience. Täällä on oikein ääniä oikein. Wow. Kato, tuolla on joku tyyppi nukkumassa tolleen. Se liikkuu, se hengittää. Siis ne on tosi ahistavia. Yritäpä kävellä vittu sinne keskelle vaan. Näitä on niin niinku tiiviisti tossa, että on tosi ahistavaa. Niin, sitä tuijottaa. Niin tuijottaakin. Tuossa tuli äsken kun jumpscare, kun tuolla liikkui semmonen härkä tuolta jostain ikkunasta. Tuleeko tää nyt hyvä uuden? Ei, no jalkapalloilta näkyy tuolla tuossa vielä. Joo. Olutta pöytään. Vai viskiä? Vai miten nää juo täällä? En minä tiedä. Jotain länkkärijuomaa. Länkkärijuoma. No meillä on tässä nyt joku kuva sitten. Joo. Cowboy-kuva. Onko sun tässä viskiä sitten? Ootas. No niin. Tää on muutenkin todella creepy tää paikka. Me ollaan nyt menossa Vax Horror Experience. Tulee olla varmaan ihan hirveä. Me ollaan ihmisiä, jotka katsoo paljon kauhuelokuvia ja niistä ei pidetä, koska ne on aika huonoja. Joku tulee varmaan tosta kulman takaa. Niin tulee. Voitaisko me mennä ehkä odottaa, jos tänne tulee joku muu? Mutta pitää luokkita ihmisiä. Tuolla on takana, meillä tulee porukkaa. Ai joo, otetaan ne. I am extremely scared. Mitu. Mä en uskalla mennä nurkan taaksekaan. Siis tää on ihan silence here. Tuolla musiikkiin täällä mitään. Nee. Jos tosta tulee mikään kulman takaa, niin me lähdetään. Jos tosta tulee mikään kulman takaa, niin me lähdetään pois. Mä en tykkää. Onko sä miten pitää kävellä läpi oikeesti? Kohta se selviää. Nauru.
Simo pelottaa oikeesti mua pelottaa. Ui! Näet sä jotain siellä? Kuvaa sinne kameralla eka. No. Silloin noi, oot sä nähnyt Hohdon? Ne kaksoset. Hyi helvetti, hei. Mä en mene tästä. Tuolla on ihmisiä. Menen korvat kiinni siitä. Joo. Näin. Filmaus tapahtuu jo. Mikä oli toi? Mut mistä, eikö sä tehnyt sitä ääntä? Mistä Hei, nyt mua pelottaa enemmän kuin toi. Mene nopeasti siitä. Tuliko sulla sitä? Se tuli tossa jossain keskikohdassa. Oh my god. Lord, oikeesti. Haluan kuvan näiden kanssa sitten nyt. Filmaa. Hay que meterse así se mueve. Tän kanssa mä haluan valokuvan. Jos joku tekee jonkun tämmösen apua, että toi seinä taas pitää jotain ääntä, niin mä en tiedä, pystyykö mä mihinkään. Kaukana jo, hei. Miksi me tultiin tänne? Me ollaan jo niin pitkään, että me ei voida enää mennä taaksepäin tyyliin. Hei, tää on tosi hieno. Wow. I like this. Even though this is very scary. Täällä on nunna! Oh my god, nunna. We love nunna. Hyijö! Hyi helvetti. Jos toi on oikea ihminen, niin mä oon sairaalassa sen jälkeen. Mä haluan valokuvan nunnan kanssa, kiitos. Okei. Ei pelota yhtään. Ei tunnu missään. Älä tee tommosia äkkinäisliikkeitä pelottaa mua. Hei, tää on tosi hieno. Mä haluan kuvan tästä. Tuolla on Savin tyyppi! Oh my god, I love this! Sav. Noniin, ota valokuvia. Ne on kaikki meidän lempikaverit. Pyrii. Tapahtuuko siinä mitään? Ei mitään. Ei tos, toi on vaan tämmönen heijastusasia. Okei, tää on ehkä loppu. Wow. Wow. Kato. No niin, nyt vielä valokuvia. Joo. No niin, Primark-kierros on valmis. Tuossa on nyt kyllä väärä bussi, siinä on Primark-bussi. Ja siirrytään seuraavaksi Minisoon. Ost est.
Bershkasta löytyi tämmönen kiva tuoksu. Mä oon halunnut tämmösiä padimisteja, kun mä en niin niitä hajuvesiä viitti käyttää, kun tulee niin päänsärky niistä. Niin nämä padimistit on vähän kivempiä. Löytyi Coconut Peach and Vanilla Honey tuoksu. Siis nämä on ihan mun lempituoksuja. Näiden combination, mikä ei... Sitten tää oli tuliaiseksi, niin en vielä ole päättänyt kenelle ja mitä koska missä, mutta tuliaiseksi tämä oli Minisosta. Tämä oli todella satisfying tämmönen läpinäkyvä pussi, jos pitänyt ostaa näitä enemmänkin, mutta sitten jääkaappimagneetti. En jaksanut sitä purkaa tosta, mutta siitä läpinäkyy vähän sen. Sitten ostin tämän. Näitä ei ollut viimeksi, kun me käytiin. Eikö niin? Ei. Tämä on todennäköisesti tuliaiseksi, mutta en ole varma vielä. Sitten löytyi tämmönen Hello Kitty Primarkista. Ihana mansikka Hello Kitty. Tämä oli tuliaista minun veljeni lapselle, kenellä on ihan kohta synttärit. Niin tää nyt on synttärilahja ja tuliaista samalla ihan sama. Whatever. Alushousuja testiin Primarkista. That was all. I think so, yes. Yes. No niin, nyt me odottelemme vähän iltapalaa, koska se tämän päivän ruoka, mitä filmasin, niin ei ollut ihan hirveän hyvää. Niin jäi vähän nälkä sen jälkeen. Teekö se jonkun äänen? Joo, tässä iltapala odotellessa me ruvetaan käymään nyt varmaan keikkavideota läpi, että voidaan julkaista sitten Instagramiin postausta siitä keikasta. Ainakin mä julkaisen siitä nyt jotakin. Niin eiköhän aletaan hommiin sitten. Niin, tervetuloa tänne walkthrough-videoon. Eli tämänhetkinen tilanne meidän kämpässä. Tää on siis vähän tämmönen esterata nyt. Kaikki johtui siitä helvetin pöydästä, kun se avattiin. Me ei saatu ikinä sitä laitettua takaisin. Alas! Niin siihen vähän niinku totuttiin, että se on tossa tiellä koko ajan tuoleineen päivineen. Ja me ollaan siis tilattu mäkkäreitä nyt, koska me ollaan mäkkäriaddikteja. Ja sit meillä on kertaakaan viety roskia tässä muutaman päivän aikana, eli oli muutaman päivän roskat täällä sitten. Mut joo, tässä on keikkapäivästä lähtee jäänyt tämmöiset bussit tänne. Mistä vähän meidän kengät siellä, missä sattuu mun käsiloukku myös tossa maassa aina. For some reason. Joo, tää on tällainen, aina kun tulee, niin täytyy ne busseja ja kaikkia väistellä. Sitten täältä paljastuu tää roskaläjä. Tadaa! Ja kaikki meidän meikit on tuolla noiden keskellä. Jossain noin meikkipussukat vaan on. Sitten niin, meikkihetkessä silloin ennen keikkaa niin jäi tää saatanan lamppu tähän. Se on siis Sofian makuuhuoneesta. Ja koko ajan tuossa on niinku tommonen senttimetrin määrä tilaa kulkea tosta välistä. Ja sitten me päästään tänne. Tässä on tää pöytä koko ajan tälleen auki silleen, että varmaan tuossa tuohon kulmaan. Ja no nyt tässä on Primark-kassi tänään. Ilmeisesti aina sä istut tossa silleen, että on näin vähän tilaa kulkea tossa. Ei ikinä ole tuolla alla asua tossa. Aina ihan levällä tossa. Nyt tästä näin kuljetaan. Tästä alatautuu tälleen. Seuraava roskakasa tulee vasta. Oikein on tossa ollut vaan niinku roskakasana näin. Sitten no mun tuoli on tässä mun pöytänä, mutta anyway, se on nyt tossa. Sitten tulee vastaan tää saatana hylly. Ja nyt tossa on toi tuoli, niin mä en sitäkään siirtänyt yhtään, kun piti käydä tuolla. Niin tässä on ihan sika vähän senttiä niin kuin tässä nyt kulkee. Sitten tää vitun tuuletin suhteessa tuohon sohvaan. Tässäkin on taas tommonen joku 20 senttiä tilaa kulkee. Ja myös tässäkin on joku 20 senttiä tilaa kulkee tästä. Tadaa! Ja näin ollaan perillä. Täältä näyttää tältä suunnasta tämä esterata. Tadaa! Limmarivideosta. Tässä niinku tää meidän sivupöytä tässä näin, tai mikä vittu onkaan se taso, mihin saa laitettua limskaria ja suklaatia, niin mä olin silleen, kylläpä sä laitetaan että se oikein heiluu, kun asetit sen noin, katsotaan se heiluu tolleen. Et miksi sä laitat sitä keskellä tuolia, mutta tää on alamäki. Niin ei tässä ei oo niinku tasasta pintaa tässä tuolilla. Et joo, ja sit tää on vielä tässä kohtaa, että tuossa kun kävelee koko ajan, niin ihme, ettei kaatunut äsken. Ollaan roskien vientireissulla. Nää pitää viedä tonne pihalle. Nyt. Näin keskellä yötä. Noniin. Tervetuloa Pariisiin! Meillä on tämmönen kauppakeskushotelli. Nyt lähtee hotellihuoneen esittely. Ei kuvattu tältä päivältä mitään tuosta matkustuksesta, koska ei jaksettu, ei siinä olisi ollut mitään sisältöä, joten... Nyt lähtee hotelliesittely.
Minäpä kuvaan nyt tälleen laajakulmalla tässä ainakin, kun tässä näkyy sitten vähän paremmin tämä vähän kaponen käytävä. Täällä on keittiö erikseen, veroista aamiaistarviketta ja vaikka mitä paskaa. Ja sitten WC on aika tämmönen siisti uuden näköinen. Paljon uudempi tää vessa kuin mitä toi keittiö. Tää keittiö on ihan kämäsen näköinen. Vaikka siis niin kauan kuin se on siisti, niin se on ihan fine. Ja kaikki muu tässä on sitten oikein hyvä. Ok. Tuolla on vielä joku kaappi tuolla oven takana. Ja tässä oli sitten näkymät kauppakeskukseen. Toisessa kauppakeskuksen sisällä tämä hotelli. Jotkut huoneet on ulospäin, nämä huoneet, ja jotkut on sitten sisälle perin. Eli tänne, missä meillä on, joka on hyvä, koska tämä on ilmeisesti vähän hiljaisempi. Varmasti yöllä ei ole niin paljon porukkaa täällä kuin mitä kadulla. Ei sitä kuulu niin hyvä. Tästä oli paremmin. Oh my god. Kaikki on ihan hyvin. Hyvää päivää. Seuraava päivä. Hyvää päivää. Seuraava päivä. Aamupala on jo syöty, olemme lähdössä nyt tänään. No muuten mätsä aika hyvin, sulla on outfitti ihan tälleen by the way. Random kommentti tässä just kun sä olet puhumaan jotain. Niin mitä pitäisi sanoa? Tänään on nähtävyyspäivä, olemme menossa katsomaan ensimmäisenä jotain kukkulaa. Missä on joku basilika. Mikäs se nimi oli? Joku basilika se loppu. Ota sit syödyistä pizzeistä. Perus. Tämä kun on ehtinyt syödä ennen kuin edes ehtii filmaamaan, mutta kyllä tästä nyt näkyy vähän mun pizzaa, kun ei jaksa syödä kokonaan, kun pizzat tänään niin hirveän isoja. Tultiin johonkin tämmöiseen italialaiseen ravintolaan ihan vaan randomilla törmättiin tähän, niin tultiin vetämään pienen pizzan tuossa ennen Eiffel Towerille menoa. Et nyt jaksaa sitten photoshootata. Kyllä. Auki nyt tää seuraava. Siellä menee lentokone. Lentokone menee! Ai ku kaunista. Täällä ollaan nyt Eiffel-tornin juurella pian. Mennään ottaa vähän Instagramikuvia tonne ja semmoista settiä. Semmoista settiä. Kamoinen torni. Niin, ei tullut varmaan ehkä hölöteltyä, että Pariisissa minä en ole käynyt aikaisemmin. Sä oot käynyt montako kertaa? 3 kertaa, tää on 4. Mitä? Joo. Mä oon käynyt täällä 500 kertaa. Mä oon jo ihan pariisilainen. Ja Epsanessa me ollaan molemmat käyty 100 000 kertoja ja se on... Miljoona kertaa. Se oli valitettava, että sinne jouduttiin mennä, mutta... Madridissa me ei ollut käyty. Madridissa ei ollut käyty kyllä jo, että se oli ihan uusi kaupunki sieltä saatanan Epsanian maalta, mikä ei ole meidän lempimaa todellakaan, että jos voin välttää Espanjan matkustamisen, niin vältän. Mutta nyt oli mentävä sinne ton saakelin bändin perässä. Ensi kerralla jonnekin muualle. Toivottavasti. Voitais mennä sinne Etelä-Koreaan, mutta kun sinne ei voi niitä lippuja ostaa ulkomaalaisena. Voiko se olla? No, kuule, siellä näkyy jotain tommosia pyöräjengiä. Gang. Joo. No niin, nyt ollaan täällä ihan good spotilla. Mä en tiedä, otiks mä tästä filmiä. Mutta semmonen se on siellä sitten. Ei kyllä todellakaan jaksa mennä tonne niin kuin kiipeämään tonne tasanteille, että tää riittää ihan tätä alhaalta. Kiitos vain kysymästä. Ja Sofia on siellä tainnut käydä jo 3. 3? I would never do that. Onks käynyt tuolla ihan ylhäällä? 2 ihan ylhäällä ja sitten ekalla kerralla oltiin vaan tossa. Jessus Kristus. No niin, päivän 3. kohde. Notre Damelle täällä jonotellaan. Onneksi jono tälle etenee reippaasti. Tää on vissiin ilmanen päästä tuohon sisälle ainakin johonkin perus tonne minne. Eli torneihin ei varmaan ilmaiseksi pääse, mutta tänne ollaan nyt selvitty. Täällä ollaan sisällä ja täällä on myös pari muutakin tyyppiä. Mä en nyt tosta heti keskeltä ehtinyt filmaamaan näköjään.
vlogimatskua. Hirveä määrä lössiä, onpa inhottavaa. Vau, kato tonne ylös noin lasijutot. Yes. Täällä oli Notre Dame Seinäjoen varrella. Uskomattomat näkymät. Meidät häädettiin vähän niinku pois sieltä, että mentiin ihan kreivineen kanssa Notre Damelle sisälle, kun sieltä häädettiin meidät pois. Kyllä. Tänne nyt tultiin sitten Seinäjoen varrelle ja lähdetään suuntaamaan takaisin hotellille. Meidän hotellihan on siis semmonen kauppakeskushotelli, että siellä oli muutamia kauppoja. Löytyi itse asiassa Ikea meidän kanssa samasta talosta, että ei varmaan hirveän iso Ikea, mutta löytyi kuitenkin. Sinne varmaan mennään pyörimään, jos ne kaupat on vielä auki. No niin. Me käytiin tämän, mikä tää on? Nähtävyyspäivän jälkeen vielä ihan pikaisella reissulla tuossa naapurin Minnesossa. Ja sieltä löytyi Hello Kitty joulupaperia, joululahjapaperia. Aivan perkuleen hienoja. Ja Sofia osti semmoista toisen väristäkin. Näytäpä tänne kuule. Tämmönen ei nyt hirveästi näyttäisi, mutta Kuromi lukee siellä ja vähän eri kuvia ja teliä paskaa. Meillä oli täällä näitä samoja, mitä on varmaan jo viimeisessä vlogissa nähnyt 50 000 kappaletta. Sitten täällä on tuliaisena, on ostanut cinnamon roll maskeja. Kukapas ei tommosia haluaisi. Tämmönen setti. Siinä on body wash, shampoo ja sitten joku face wash juttu. Tuliaista oli tuokin. Sitten oli postikortteja. Nämä oli jotenkin ihan random löytö, kun oltiin tuolla kadulla kävelemässä. Oli ihan sikahienoja Pariisin postikortteja. Joka lähtee nyt esittelyyn. Tadaa! Täällä on varmaan tosi hyvä valo myöskin. Tämä oli mun äitille. Äiti tykkää maalaamisesta ja taiteesta ja tommosesta, niin tää oli oikein hieno Pariisi-teemainen kortti. Ja ei siis lähetetä näin kyllä postilla, ei vittu se jaksa etsiä mitään hemputin postiverkkejä jälleen kerran. Traumatisoitunut Amsterdamista. Jep. Sitten tässä on poikaystäväni vanhemmille todennäköisesti kortti. Ja sitten tää oli synttärikortti eräälle henkilölle, en jaksa selittää. Aika hieno. I love this one very much. Ja sitten oli vielä veljeni lapselle syntymäpäiväkortti. Pariisi-versiona. Tuossa on muuten yksi ilmapalloakin, eikö toi aika hyvä party-kortti? No. Hyvää iltaa. Tämä päivä ei tullut nyt vlogille, koska meillä oli vain ainoastaan shoppailupäivä ja käytiin päivän päätteeksi nopeasti Riemukaarella ja sitten myös odoteltiin ihan pimeään tullen, että nähdään Eiffeltorni pimeällä tai hämärällä. Anyway. Mutta nyt tämän päivän ostoksien esittelyä. Kuromi olisi hyvä. No niin, pistähän avautimeen. Ei. Hei, laita vähän alemmas, mä pistä filmaamaan. Sori taas mä. Ei tarvii noin alas, mutta... Ei missä mä nyt saan. Siinä on hyvä, noniin. Noniin. Noin. Sitten. Voisitko pitää sitä kiinni sille, että se ei heti vilahda sieltä mulle tänne. Noniin. Mikä tulee? Jännitys tiivistyy, paitsi että avasitko se silleen, että... ei, kyllä se... Oota. Vähän struggle. Mulla on nyt vähän vammaa avata näitä pusseja. Näin, osaa oikein pitää. Noniin. Aika näin vähän jo. Jee! Sitten. Voisinko mä kiittää? Mä oon sitä huonompi kuin sinä. Voi helvetti. Ei mikä. Ei hemputti. Tosta. Jes. Voidaan jännittää. Ei! Voi vittu. Onks meillä molemmilla cinnamon rolli? On. Olisin halunnut Kuromin tai Potsukon. Primarkista löytyi Pompompurin. Mulla ei ole vielä tämmöistä pehmonelua, joten tää oli aivan ihana. Ja tämä ei maksanut kuin 8 €, joka on todella edullinen Hello Kitty pehmoleluksi. Ja sitten myös samaan teemaan Pompompuri kasvomaski, joka todennäköisesti tulee jollekulle tuliaiseksi.
No sitten hypätään Miniso-ostokseen näköjään. Minisosta 2 yllätysmagneettia, jotka me voidaan avata sitten kohta. Sofialla on 1 erilainen näistä myös mukana. Että stay tuned, katsokaapas meidän mikä tää on, Mystery Bag Opening. Sitten Bandana Primarkista piti ostaa tämmönen huomista varten, koska mä en ole ihan varma, että millä tavalla haluan hiukseni ja kaikki päässä olevani asiat laittaa. Sitten Rasmukselle eli poikaystävälleni Hello Kitty kynä tuliaiseksi. Tämä on sitten sopiva hänelle töihin. Hän osti semmoisen viimeksikin tai pyysi vai mitä ikinä. Anyway, hänelle uusi työkynä. Sitten siskoni pyysi huulipunaa, joka on vaaleanpunainen, niin täällä se on. En jaksa avata sitä nyt tuosta. Ja vielä Primarkista 1 kynnet, koska ne oli todella halvat. Ja tästä tuli näköjään todella monta kappaletta näitä kynsiä. Sitten Rasmukselle onneksi löytyi, koska vähän näytti jo heikolta, että löytyykö shortseja, mitä hän pyysi tuliaiseksi. Siis ei tiettyjä, vaan halusi vain jotkut shortsit. Niin löytyi tämmöiset ihanat, mikä tää on, neon-oranssit yksityiskohdat tämmöisestä Jordan shortseista. Samaan syssyy sitten asuun tämmönen, tässä valossa näyttää muuten ihan hirveelle, mutta se on ihan semmoinen kirkkaan oranssi. Ja siinä lukee Jordan. Hänellä on myös semmoiset täydelliset kirkkaan oranssit, onkohan ne Jordanit myöskin, niin siis lenkkarit, niin tulee aivan todella hyvä asu muuten. Sanokaa mun sanoneeni. Aivan superhyvä. Sitten oli vielä veljeni lapselle, jolla on syntymäpäivät kohta, tai siis synttärit meni jo, mutta juhlat, niin tämän jalkapallojoukkueen paita. En jaksa sitä nyt kaivaa tuolta, mutta ehkä jalkapallofanit tietää. Tää oli ihan niinku Naikin joku oma hieno paita, että oli ihan, siis ei ollut mikään rutku. Ilmaisesti nähtävillä. Joo. Ihan voi rahasta kyllä varvaskuja lähettää, jos joku haluaa. Wink, wink. Kyllä, kyllä. Noniin. Hei, nää on sun. No, täällä on tavan niitä muun. No niin. Sun pitää ylemmäs. Tässä. Joo. Tulee valo mukavasti tuolta takaa myöskin. Miten Mites kääntyy sieltä, että tuu tänne puolelle? Ai. Nonni. Magneettiavaus. Me ollaan siis magneetti- tai tällaisia avaus mysteeriboksi-faneja. Ei toki haluta niitä saatana mikä tää on? Figuureita tai muovifiguureita ei kiinnosta. Magneetit on ehkä vähän kivempiä. Täältä tulee tämmösiä pesuteemaisia. Mä toivoisin, että sieltä tulee Pochoko tai ehkä Hello Kitty. Ne on ehkä molemmat noista. Tai sinne varaukin ihan cute. No joo. Tossa näkyy vielä vähän ehkä isompi. Tossa on tarra päällä. Sitten tää toinen oli tämmönen, mistä tulee joko tommonen mansikka, Pochoko ja mikä tää on? Joo. Noniin. Tuleekohan nyt tänään sama struggle, mitä tulee? Voi helvetti. Ei tää avautunut lähellekään auki. Tätä on vielä näin iso suikale Se on paska. nauha poikki. Tiivistyy. Tää näyttää siltä, että tää lähtee heti irti. Ehkä mä avaan vielä saksil tosta, niin sit mun tulee ehkä parempi avaustekniikka. Noniin. Se on valmis. Yes! Tää oli toiseksi paras. Just hyvä. Mutta ei ole niin semmonen kylpyläteema niin kuin ne muut. Tai se Pochoko oli tossa. Tää oli kiva tämmönen kylpyläteema. Tää on tosi kiva. Mä haluaisin avata näitä joka päivä. Oikeesti se on sen sikakivaa. Yritän avaa sille alaspäin. Just noin. Noin. Noniin. Voidaan avaa sitä vähän paremmin. Mä en katso sen nyt. Noin. Tadaa! Kurami. No on sekin aika hieno. No sehän jees. Oh. Sitten minulla on tämmöinen. Tää on ihan tämmönen liru. Niin, tässä oli. Tää oli erilainen. Tästä tulee tämmösiä. No littana-magneetteja. Ne ei ollut semmosia niinku koholla olevia, vaan semmosia littania. Kohta näette. Lirumagneetti. Lirumagneetti. Se aukas vissiin. Se on tämmöisessä paketissa. Ui! Se luiskahti sieltä.
oikeasti kyllä tosiaan liru. Tää on ihan tämmönen... Ihan liru. Sieltä tuli tämmönen niinku... Mutta tää on hieno. Jokaisesta tulee niinku ehkä eri värinen tausta tai jotain. Ehkä. Sitten sä voit laittaa tän tommosenaan sinne jääkaappiin kiinni ja näyttää, että mulla on tässä collectionissa nää kaikki. Nää kaikki. Ja hei, tähän loppuun mä haluan vielä pahoitella, että Pariisin keikkapäivänä mä en kuvannut vlogia, koska halusin oikeasti keskittyä nauttimaan siitä hetkestä täysillä. Mutta stay tuned, koska me tullaan tekemään erillinen mukbang-video, jossa puhutaan meidän fiiliksiä keikoista. Ja kyllä, tuun näyttämään teille myös uskomattomia videopätkiä Pariisin keikalta, esimerkiksi Chambinin hauiksista ja muiden sixpackeista, jos tiedätte mitä mä tarkoitan. Me oltiin siis VIP-lipuilla siellä, joten tästä tulee todellakin hyvää videomateriaalia. Nähdään toivottavasti pian.